Moi moi Mutasen Matti. Banaania pukkaa kyllä sitten kunnolla persauksiin. Kommentti. The distance now back on my feet. Just a man and his will to survive. En ihan oikeesti enää jaksa tätä kiusaamista. Kiitoksia vaan vitun feikit. Heippa. Gunnar Ziegel, The Sperminators. Hieno mies ja toinen henkilö Tujunen ja ihan kivoja silleen. Mutta jos näistä kahdesta pitäisi niinku valita, niin kyllä mä valitsen ton noin Joukon TikTok-tiliä. Kesäloma alkoi hymyilen, pusseissani tunnen sen. LP Steiner koulu. Megaforce 69. Aika lopettaa. On sperma polttavaa, kulli punertaa. Pitää ihan käydä kommenttikenttää laittamassa, että olen tehnyt sinusta feikkitilin. Ruotsin versio sitten. Siis, miten joku voi niinku tommosen kommentin kirjoittaa? Tapaan sut niin. Valitsen ton noin, eli tissit. World War. Jet. Megan Fox, se on aivan ihana.